Tervetuloa meikällä jopakin tänään. Mä näytän miten striimataan. Elikkä meet... Sorry, ootko hetki? No sori, häirään jo. Meette 23 internettiin motsilla tai onnekin mikä te nyt on. Meette... Twitch... Ei Twitch, siis... Justin TV Twitch. Mä laitan tän linkin tonne alas. Teidän pitää tehdä accountti tänne. Mä nyt näytän tälleen pikaisesti. Tähän pitää tehdä. Vitu hyvä netti. Useinen password, sit vaan sun syntymäaikaa ja emailia. Se on siinä. Sun pitää vahvistaa sun emaili tai jotain. Mulla nyt on täällä jo valmiina. At Rick Woods and Honda, get super deals and big savings on all 2013s or certified vehicles. We can get you approved on the spot, making your buying experience fast, friendly, and most of all, Klikkaatte tuosta teidän nimestä, koska tulee vaan mainoksia tuolla. Te päästä tänne. Tällaisen. Klikkaatte Visit Channel. Tänne tulee teidän striimi. Sitten hiljaa vähän aikaa, joo. Sitten menette semmoiselle paikkaa, kun menette Googleka. Kirjoitatte Open Broadcast Software. Otan tämän linkin tonne alas. Tuohon te päästä tänne. Tänne mä laitan tän jutun linkin tänne näin, niin täällä on download ja tässä on mikäs tää on? Tän on kuitenkin lataa tämän toisen puolen. Tää on beta-versio. Lataatte sen, olette 5 sekuntia. Ja se tulee tänne. Ootatte ton ajan. Tos nyt on. Klikkaatte siitä. Täällä on nämä eri bittiset. Mulla on 64 bittisen. Täällä Open Broadcast Exe. Klikkaatte siitä. Tämä sun aukeaa. Elikkä pistätte tämän. Ja tämän opetan teille. Menette asetukset, teille ei eikä suomen kieli tässä. Teillä on tässä niin nämä, klikkaat tosta ylimmäisestä. Vaihdatte nyt Suomi ja tohon voit laittaa profiili vaikka ihan mikä vaan. Nyt vaikka epakin lisää. Se sit tulee kun te niinku sammutatte ja laitatte uudestaan tän pyöräten broadcastin. Tästä näin on teidän kuvan kaappaus. Tänne tulee jotain uutta. Mutta ei sitten välittää laadun tasapaino 4 on ihan hyvä. Laitat vaan bitrate 1000 ja katso tapaino mitä lähetysasetukset laitat vaan kyllä tuohon. Tässä on lähetysmoodi. Panit vaan lähetys. Tässä on se, minne te sen striimaatte. Elikkä mitä mä nyt ehdottaisin, että on tää Twitch kautta Justin TV. Täällä on jutut. Kaikki jutut. Klikkaatte, otatte EU Amste anteeksi. Amsterdam NL. Klikkaatte siitä. Tämä toista polku tänne striimin tämä tavallaan avain.
että Googleen kirjoitatte Twitch kautta broadcast. Broadcast siis, sorry. No, sori, pientä häiriön tekijä. Elikkä Twitch kautta broadcast. Ensimmäinen broadcast, Will You Play Twitch. Eli tässä on tää teidän juttu sen. Ja painette vaan show OK. Tästä näin. Kopioitte se, mikä tuon tuohon. Mä en näytä siksi tätä, koska muuten et pystytte striimaamaan mun kanavalle. Elikkä kopioitte ton. Heitätte sen tänne. Ja tässä on laitteette automaalla uudelleen yhdistymen kyllä, jos te ette halua striimi sammuudi se yhtään sen takaisin automaattisesti. Ja tää väliaika, tää on nyt minimi 5 sekunnit. Jos tykkäätte 5 sekunnista, niin ottakaa. No matalalla sen kannalta ottaa oikeastaan. Täällä on kuva. Näyttö, sillä on 2 näyttöä, niin sillä klikkaat, vaikka näyttö 2 striimaa sitä. Tässä on tätä, jonka iso, että te striimaatte. Striimin FPS on joku 25, on tosi hyvä. Ääni kyllä. Täältä saatte mikin. Niin tähän näin. Näette ei nyt tarvi hirveästi muutella. Tänne edistyneet, niin näette ei tarvi oikeastaan yhtään muutella. Painatte OK. Ja nyt tulee tämä. Tässä on skenet oikealla yhden klikillä. Klikkaatte lisää skene. Kirjoitatte vaikka peliskene. Ihan mikä vaan voi olla sen skeneen nimi. Lähteet lisää. Ruudun kauppaus, kuvalle joku teksti. Videon kauppaus, laita pelin kauppaus. Eli ruudun kauppaus on yksi. Joo. Täällä on aloita esikatselu. Panitte siitä niin näette teidän ruudun. Ai jaskipessä. Joku taas pommittaa. Ei mun sua pitänyt oikeastaan. Eli tulee tämä. Elikkä tässä on esikatselu juttu. Voitte pysäyttää sen. Voitte myös aloittaa esikatselu ja pitää sen siinä. Ja kuva. Te voitte ottaa ihan minkä vaan kuvan. Sitten tulee tohon noin. Ja nyt on tärkeä. Klikkaatte kuva. Tämä kun tää menee tälleen. Klikkaatte kuva. Muokkaa skeneä. Te voitte muita sitä pienemmäksi. Laittaa sen mihin vaan nurkkaukseen. Näin. Te voitte ottaa pois sen tästä. Klikkaatte tosta, että se ei ole päällä. Nyt laitan sen huvikseni. Lisää. Kuvaliuku. Tästä mä oon ihan varma. Katsotaan. Toi. No sekin on varmaan joku kuvahomma. Lisää teksti. Ja sitten tää teksti on kannatti olla arjalla ja lihavoitu. Ja vähän hurnaa kokoa. Nyt laitan tohon noin vaikka jepaki. Väriä voitte muuttaa. Kaksoisklikki vasemmalla. Ja panette OK. Nyt huomaatte, että sä ihmettelet missä se on. Se on aina kaikki tulee tänne ylänurkkaan. Voit taas säädellä noita juttuja ja näin. Lisää.
videokaappauslaite, elikkä mä en nyt näytä omaa naamaani tässä. Panna tuon webcam, mikä teillä on. Ja ok. Kuten huomaat. No mä editoin tänne silleen, että mun face ei näy. Sitten vaan muokkaatte skeneä ja heitätte se vaikka tonne. Pelin kaappaus, ihan sama, mä nyt nimen näitä. Niin tässä näet, otat tästä sen näet kaikki sun jutut, mitä sä voit kuvata. Mä otan vaikka ton yhden osakkaan, siellä on mun. Vaikka toi. Venytä kuva ruudulle, okei. Nyt huomaat, ei se oo siellä. Ei mitään muokata ruudun kaappausta. Muokkaatte sen pienemmäksi. Vaikka tohon noin. Sitten pelin kaappaus. Se ei nyt näy tossa, kun toi oikein sellainen kunnon peli. Niin se ei näy tossa. Pysäytä lähetys. Mä otan ton videokaappauslaitan pois. Aloita lähetys. Ja huomaat, sit menet tänne sun teidän Twitch TV:seen. Ja se nyt näyttää, että se on offline. Nyt tulee vähän äänet myös, mutta näin sä voit striimata. Ja se on Jepakin kiittää ja kuittaa ja kiitos kun katsoitte, se on moro. Vernapula, se on sit nyt moro.